istua. Hyvä, Kolja, onko hyvä istua? Hyvä istua, aha. Näetkö minua? Hyvä. Tämä mikä meille tsifrainen on? 1, Tämä, 2, tämä, 5, tämä, 7, tämä. 10. Kolja, voitko panna tänne tsifrazi, kuda mi ei ole? Kuda mi... Вот ota flamaster ja kirjoita, kuda mi tsifrazi ei tänne. Avanja tänne, katso minun päin. Tämä on meille mikä tsifrainen. 11, Tämä, 15, tämä, 17, tämä. 20. Voitko panna tänne tsifrazi, kuda mi ei ole? Ole hyvä, panne. Вот. Tämä jälles kahtu tulee meille mibo. Tämä mibo on sinun. 3, Tämä. 4, Tämä on kirjoitettu Natasha. 5, Tämä mibo on. 7. Kuda mua ei ole? Kuinka sinä tuumaitsit? Kuusi. Maltatko panna kuusi tänne? Maltat kuusi panna? Panna tänne, panna räädyse. Tähän räädyse. Hyvä. Ai, sinulla mittuinen kuudoinen tuli. Tämä on Natashan kirjoitettu. 7, Kuda mi ei ole? Maltatko kirjoittua panna tänne? 8, No, opi kirjoittua itse. Mittumaa väriä kirjoitat? Mitu sinulla on flomasteri kädessä? Tiedätkö? Mittumaa väriä on muoliin? Vihandu vai valgea vai mittuinen pitkä? Mittumaa kädessä? Ruski. Ruskea, hyvä. Jälles 8 tulee meille mibo? 8, 8. Aha. Onko tässä 9 kirjoitettu vai sinulla tulee kirjoittua? No, da, pane sinne. Hyvä, pane sinne. Vanička, mitä sinulla tulee? Jälles 11 tulee. Вот. 12, Sit. 13, 14, 15, Maltatko sit ille panna? 16, Kolja molotšu, 16. 17, 17 on kirjoitettu. Sit 8, 18 kirjoita. Sit mitä tässä on 17, tässä 20. Kuda mi ei ole tsifroja kirjoita. Jo Koljan kelsit sinun vuotammo. Aha, opi ruttu zemba. Hyvä. Kirjoita, kirjoita. Hyvä. Sit vie, kuda mua tsifroa ei ole. Hyvä. Natasha panoo tänne. Natasha panoo tänne 20. Давай sinä itse sano. 22, 2. Kuda on suurempi tsifrainen, tämä vai tämä? Kuda on suurempi, tämä vai tämä? Nenga. Kolja Natasha panoo. Kolja, давай Natasha sinulla panoo. No Olga, sinä nenga tahtot. Katso, tässä on 10, a Natasha panoo 13. Kuda tsifrainen on suurempi, vai älä vai ei auta? Kolja itse tiedä. 10 vai 13, kuda on suurempi tsifrainen? 10 vai 13? Kui sinä tunnut? 13. Aha. Sitten pane njokkainen. Kuinka me on njokkaisen panemo? Njokkainen meille on avoin. Aha. Nenga. Молодча. Ken tiedä, mitus tsifru on tämä? 100. 100. 100. Avot tämä. 100. 200. 200. Avot tämä. 400. A kuda mua tsifrua ei ole? 300. 300 ei ole. Katso tänne. Minä sinulla panen 300, vot tänne 300. A tänne panen, vot tämä mibo on. Tämä mibo on. 400. Kuda on tsifrainen suurempi? Kuda on suurempi? Pane merkkinen. Pane se njokkainen merkkinen. Kuda on suurempi? Aha. A maltat sinä nenga? Oho, sinä toi lähet malta. Sinä vie škola het käy et malta. 400, tämä mitus on meille? Aha. Tämä on 300, a tämä on 400. Kuda on suurempi? Kuda panemo njokkainen? Молодчу. A maltatko sanoa nenga? Mittuinen on tämä tsifru? Hop. 3 nollasta. Muistatko Natasha sanoi 3 nollasta? Algoi kirjaimen
Ти. Та. Toinen U. Ту. Kolmas H. Tu. Se on yksi tuhat. Туха. Yksi tuhat. A вот tämä. Tämä. Kaksi tuhattu. A вот tämä. 3000. Да. А гумio 3000, да panemo vie 3000. Eikö tulo? Ken maltau kirjuttua? Kole maltau kirjuttua? 3000 да vie 3000. Ваня малтау. Ага. Kirjoita. Как я не понял их ты. Tämähän on kebje. Tiettäväinen. Kolja, katso tänne. Mutta tämä meillä on garažu. Tässä garažus on 30 mašinoa. A tässä garažus on 45 mašinoa. Mittuinen merkkinne panemme. Kudamas garažus on enemmän mašinoa. Hyvä. A sitten tämä meillä on yksi lipas. Tämä on toinen lipas. Lippahas vyö piemmö njamuloi. Kui ei ole njamu, vaan sinä tahtoisit omah lippuh panna, kirjoitetaan tänne. Kui ei ole njamu, tahtot omah lippuh. Kirjoitat sifrau. A kolla kirjoita tänne. Kui ei ole njamu, sinä tahtot ottaa kerran uudeksi vuotta. Sinä kirjoitat tähän kodaiseen lippahaan. A Vanja kirjoittaa tähän kodaiseen lippahaan. Kirjoita. Kolla sinä tiedät, kui ei ole njamu tahtot. 5. Vanya tahtoo 5 njamua. A Kolja, eikö njamua И tahtoo? Коля сейчас Otatko chokoladu vai karamelli njamua? Mittu mua tahtoo? Карамель. Karamelli, hyvä. Не знаю. Nyt katsomme, eikö Kolja njamua tahtoo? Oho, a nyt Kolja panoo merkisen. Ken tahtoo enemmän njamua? Коля тахто. Vanya panoo merkisen. Nenga. Hyvä. Ken maltau sit, если me katsomme me Koljan njamut, oi Vanjan njamut, da Koljan njamut, panemo yhteen. Eikö njamu teille yhteisrodio? Mhm. 5 plus 12. Kujeju. Eikö niitä on? Viitos. Kui ei ole njamut jo annettu Natasha, mutta minä teille kysyn, Brihachuk, teille kahtella on 15 njamua. Kui ei ole njamustut jo annettu minulle, minä yritän jälleen magiedu insuvaice. Tu voitu vain vähäisen minulle antua. No, 3, aha. Sitten me tänne panemme miinusan, kirjoitamme 3. 3 njamustu Natasha. 3 njamustu Natasha. Vuorotellen, давай Коля kirjoittaa, sinä kirjoitat vastauksen. Я уже написала. Miinus 13, hyvä. 13 njamustu, hyvä. Sitten teille jäävi 13 njamustu. Kelle vie annamo njamu? 13 miinus. No давай annamo tietokielelle Zinal. Zinal on meille voimatui, Zinal oli meille korona. Наоборот. Mitä? Ei saa hänen on njamu. Ага. Ei saa njamu. Наоборот. Mitä? Наоборот. Нельзя конфеты, Эмоции которые надо. болеют. No hyvä, Zinal emo anna njamu. No sit annamo njamu Любовь Ивановна. Ei onko annamo hänellä? Так. Коля kirtau. Ei Vanja sanoo, a Koля kirtau. Ei onko njamu Любовь Ивановна annamo? No terjempi sano. Можно. Ei onko annamo? Sano. No ei ole žieli. Teille jäi kahtelle 13. Ei ole žieli andoi Любовь Ivановna. Natasha annoi to 2 njamustu, a Любовь Ivановna Еще 13 будет конфет. teille kahtelle on 13, da? 13. Eikö annamo Любовь Ivановna? Sen verdoa. No sit kirjoita, Kolja kirjoita 5. A sinä chotaitse, eikö teille jää? 5. Pane tämä merkkinen. Panemme tämän kaksoismerkkisen. Eikö njamustu sit teille kahtelle nykyään jäi? Так. Равно 13. 13 miinus 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 плюс
Плюс 13. No tämä on toinen jyge. Pitääkö auttaa? Вот это скажем так. Просто у нас не хватит Sormia erotu. No tämä on sitten meille 5. Oi, 8 jäu. Kirjoitamme tänne 8. 8 jäu. Hyvä. Tämä meille on miva sifru, tämä. 8 sadua. Саду. Avot tämä. 1000. Да, Значит, и Коля panoo merkki sen, kus on enemmän, 800 vai 8000? Hyvä. Passivo. Passivo.